pakko esitellä tätä tyyppiä täällä mun takaa, mitä painaa tätä play-nappia ja pomminappia. Laajakas mies, joka hävi hakemaan permanentin kanssa, mä pyysin. Siinä on omistajat, mistä on Aleksanteri Hakaniemi! Aleksanteri on aika semmonen rehellinen ja aito tyyppi, ja sille ei hirveesti noita filtreitä oo. Ei löydy varastosta. Mut se on hyvä juttu. Ennen kuin Anni on meressä, mut se ei oo mitään mitä voi ottaa. Mä oon tässä kaisilleen. Ja ehkä ei tuu kerro pakko, mä kansan yhdessä ihmiset sekaisin. Ennen kuin Anni on myöhässä, ei oo mitään mitään taitoa. Mennäänkö vaan kun on kyllissä, ja ehkä ei tuu kerro painosta. Lasken yhdin kukaan pohjalla, mä haluaisin kukaan kun on korkealla. Lasken mä paljon kohti mun pohdi, voi tarvii sulle. Just to make it.